Moi. Moro. Moi. Brandonin serkut tässä. Missä me ollaan? Assembly Summer 2016. Ja mitäs ihmettä me täällä tehdään? Kerätään subscribeajia. Pistettiin nettiin video ja muutama on jo subscribannut. Katsotaan, jos saataisiin 100 tänään täyteen. Yes. Moro. Saaks häiritä? Joo, toki. Ootko kuullut semmoista kuin Brandonin serkut? En oo kuullut. Ootteko te kuullut Brandonin serkuista? Ei. En oo. Ei oo. Ei. Ei ole. Ei olla. En oo kuullut. En valitettavasti. En oo kuullut kyllä. Pistäpä YouTube hakuun. En. Pistäpä YouTube hakuun. Se on meidän uusi kanava. Muun muassa energiajuomatesti. Jaha. Uutta kontenttia on tulossa. Okei. Subscribeatkaa. Pitääkää katsomassa. Subscribea sieltä. No niin. Klikkaa tilaa sieltä. Ja Brandonin serkut YouTubesta. Jos tykkäät, niin tilaa. Subscribea. Sitten laittakaa subscribe. Käy kattoo ja subscribea. Hei, mä tiedän nää kaverit. Te olitte lavalla. Te voititte jotain. Joo. Mitä te voititte? Overwatch. Asiaa. Overwatchin tupla-veellä. Et se olisi ehkä pitänyt olla yhdellä veellä, mutta ollaanpahan niinku ensimmäinen tiimi, joka on voittanut maailmassa niinku Overwatchin tupla-veellä turnauksen. Siitä voi olla ylpeä. Onnittelut. Kiitos paljon. Kiitos Meillä on paljon. kysymys. Ootteko te kuullut semmosesta kuin Brandonin serkut? Ei. Nope. Pistäkää YouTubeen hakuun. Siellä on meidän ekat videot näkyvissä. Okei. Mikä toi on? Se on meidän uusi kanava. Höpistää siellä kaiken maailman juttuja. Ja meillä on eka video energiajuomatesti ja seuraavaksi me pistää vähän assyista juttua. Tilatkaa ja käykää tilaamassa. Joo. Siellä on meidän ekat videot. Okay. Uusi kanava, se on muun muassa energiajuomatesti. Oi. Jos tykkäät, niin subscribea. Jos haluat, niin voit subscribea ja katsoa mitä sieltä tulee seuraavaksi. Joo. Jos tykkäät, niin subscribea. Selvä.